No niin, meillä on täällä Guns of Glory. Korkkasitte kaikkia klubien ensimmäisen keikan. Mitkä on tunnelmat nää keikan jälkeen? Se oli paras keikka ikinä. Okay. Tosi hyvä fiilis. Kertokaa, miksi just teidän bändiä pitäis kuunnella? Tosiasia on se, että ei niinku kovempaa rockibändiä löydy maailmasta kuin me. Siinä on ainakin yksi syy. Teillä on tää levy On the Way to the Sin City. Mites, onko se myynyt ja jos on, niin miksi? Ei vittu mitään tietoa. Ainakin kyllä saatanasti jotain etelä-amerikkalaisia saatana faneja löytyy, että kai se jonnekin se levy on päätynyt. Mikä on Gogin sanoma? Yritetään saada ihmisille semmonen viesti perille, että unohtakaa se vittu murehtiminen ja asioista kiukuttelu ja väittely. Elämä on vittu lyhyt ja siellä mahtuu paljon iloja ja murheita, niin yrittäkää nauttia niistä iloista. Pyöriiks Pierun nahkahausuus niinku oikeesti? Ei. Viimeisenä kysymyksenä, että mitä haluatte sanoa aloitteleville bändeille? Vittu, pysykää vahvoina ja unohtakaa vittu semmonen vittu tyhmä skeneily ja tämmönen paskaa. Ei renksukousuja. Ei renksukousuja. Mitkä sun fiilikset näin keikan jälkeen? Ihan törkeä kai tullaan. Tuoks tää läskipassa paljon naiskatsoja? Kyllä mä olinkin huomannut, että tuo. Kyllä myökin mielestä fiilis varmaan. Me ei kommentoi tuolla. Mitä mieltä te ootte Lappeenrannan musiikkiskenneestä ja onko siinä mitään parannettavaa teidän mieltä? Tämä on mun mielestä yksi Suomen aktiivisimmista kaupungeista. Täällä toimii nimenomaan Lappeenrannan oma skeneen toimii timanttisesti. Täällä on paljon kaikkea Suomen mittakaavassa merkittävä kaupunki. Relentlessin synnystä, mistä kaikki lähti? Silloin joskus kun punkin kautta ihastu sitten psykopilityylisen ja rockabilityylisen musiikkiin. Sitten löytyi toi Living End, mikä oli niinku semmonen symbioosi siitä. Sitä vitsi tätä olisi siisti soittaa. Tuo olisi niinku just niinku tällä hetkellä kiinnostavin bändi, mitä haluais soittaa. Sitten oli Jounin kanssa soittanut, Jouni oli ollut muuraamassa toisessa bändissä Lucky Bastardsissa. Ja tiesi, että Jouni on niinku ihan törkeä taitava rumpali, joka osaa periaatteessa soittaa mukana mitä vaan. Ne tykkää Living Endistä. Ja Sami oli ihan nyt kontrapassa soittanut. Tääkö se vittu mun rooli oli? Ne oli ainut vai mun mielestä ollut? Potsa on myös yksi Suomen parhaimmista. Tulihan se. Niin sillä sitten lähdettiin treenikämpälle kokeilemaan. Ja ihan samalta ei ruvettiin tekemään itsellistä omia biisejä. Yksi keikka soitettiin cover-biisejä. Joo. Kuka on teidän bändistä se natsi, kuka pitää sitä järjestystä ympärillä? Tämä on demokratia, jossa on diktaattori. Missä te näette Relentlessin 5 vuoden päästä? Toivon mukaan ottais vielä tänne apina. Me varmaan nähdään tässä 5 vuoden päästä. Viimeisenä kysymyksenä, mitä haluatte sanoa aloitteleville bändille? Just se, että tekee sitä ja keskittyy siihen omaan juttuun eikä muiden juttuihin, koska se pitää se homma mielenkiintoisuutta. Tämä on kuitenkin niin kuin hauskanpitoa ja jos se ei ole hauskaa, niin siitä varmaan häviää se särmä siitä tekemisestä. Tää oli just se toinen puoli, niinku se on se soittaminen, että jos ei oo siistiä treenikämpällä, ei se oo siistiä koskaan. Me ollaan tässä Lucky Monkeys backerillä Jukka Kiesi Grandis kanssa. Mies on Rejectedista, Heartburnsista ja Kyre ja Duunarit bändistä tuttu aiemmin. Mikä sai sinut niinku tekemään tällaista singer-songwriter-tyylistä kamaa? No se lähti siitä, että meillä oli Kyreduoretten 3. aikaa sellainen fiilis, että tarvittiin nopeasti, ihan vitun nopeasti yksi biisi levylle vielä. Mä tein sen himas 15 minuutissa ja sit menin saman tien kämpälle Kyrelle, että tässä on tää biisi. Sitten Kyre kuunteli, että ei tää ehkä oo mitään Kyre ja Duunarit tai jotain muuta. Sitten se jäi. Ja tietysti sille se lähti. Siinä vaiheessa, kun se biisi hylättiin, niin oliko sulla sellainen, että okei, mietitään tästä oman biisin? No joo, totta kai me nauhoitettiin se kuitenkin. Joo. Ja se ensimmäinen versio, se on Kyreduoretten Keke EPL CDR, semmonen
harvinaisuus. Kyreaduunareita syytetään kaikkia, koska mistä rupesin niinku tekemään kyreaduunareille biisejä, ei ollut mahdollista niinku heti mennä treenikselle niitä kokeilemaan. Sitten me tein niitä ja sanottelin niitä ja sitten niistä tuli sellaisia, että me nauhoitettiin, yritettiin niitä niinku särökaa vetää ja mutta ei siitä vaan, se ei kuulostanut yhtään siitä bändiltä, mitä se piti kuulostaa ja sit vaan niinku, sit mä ajattelin, että me teen ne yksinään ja... Missä vaiheessa Grandes tuli mukaan hommaan? Eli... Me tein 2/7 yksinään. Siitä jossain vaiheessa sit oli biisit loppu vähän niinku käsiin ja sit alkoi tulla semmonen fiilis, että ei jaksa enää tälleen yksinään, kun yksinään soittaa, niin kuulee joka vittu se köhäsy siellä yleisössä ja se on niinku joskus hauskaa, mutta sitten kun soitat niitä samoja biisejä samoille ihmisille ja se kuuluu ne samojen ihmisten köhäsyt ja sit se on liikaa. Sitten ajattelee, että nyt pitää niinku huilata ja keksiä jotain muuta. Puhuttiin biistentekoprosessista, miten se niinku tapahtuu? Totta kai me soitan aluksi yleensä, me soitan kotona jotain. Siitä jäi joku juttu mieleen kuitenkin ja sitten mä menen treeniksellä ja sit soitan niille tyypeille se sama pieru ja sit yleensä tehdään. Nyt ollaan viime aikoina tehty paljon silleen, niin tai silleen, että mulla tulee joku juttu mieleen ja sit vähän soitetaan sitä ja sit se soitellaan ja sit katsotaan, jos se on hauskaa, niin sit otetaan vähän nauhalle ja semmoista metallikasta aikaa. Nämä tekstithän on suhteellisen synkkiä, jos miettii, mistä ne oikeastaan niinku tulee. Mistä se kirjoitat lyriikat? Me kirjoitan aina omasta elämästä, me kirjoitan joskus tosi läheltä, mutta mä oon yrittänyt kirjoittaa paljon sellaista niinku fiktiota, mutta se en oo mikään Anssi Kela kyllä. Ei niinku pysty vetämään Nummelasta. Mut siis yleensä miten se biisi, me rupee kuulemaan niitä sanoja siihen biisin päälle tai niistä soinnusta ja siitä kierroista ja kaikista niinku, että mitkä sanat niinku lähinnä sopii siihen mihinkin niinku juttuun, niin siitä se lähtee etenemään. No, miten Jukka Kiesin tulevaisuus? Jos saadaan tarpeeksi hyviä biisejä kasaan, sopiva läntty, niin sitten tehdään joko 7-tuumainen nyt oli niinku ensimmäisen ajatuksessa, mutta katsotaan nyt miten. Tässä menee vielä aikaa varmasti ennen kuin tulee seuraavaa julkaisua. Mutta vuoden sisään voi jotain kuvata kuitenkin. Sitä ootellessa on Jukka Kiesin Grandes Lapinan Backstagelta ja kiitos teille. Kiitos. Kiitos. Yritin, mut en saanut enää eilistä kiinni.